Onks tää niinku helpoimpia liikkeitä vieläpä? Ei tästä oo mitään! Moikka! Me ollaan täällä Mustiossa tanssistudiolla ja meillä on täällä meidän kanssa Amalia. Kuten te huomaatte, tänään me kokeillaan tankotanssia ja mä oon siis itse tanssija, mutta mulla ei ole minkäänlaista kokemusta tankotanssista. Mä veikkaan, että tää ei oo hirveen hankalaa, mut eiköhän mennä testaa. Nyt on sit aloitustunti. Tankotanssis ei voi pitää vaatteet päällä, pitää olla iho siinä, et silleen pysyy se kitka. Mulla on erilainen, tässä on kumi päällä, sen takia mulla on housut päällä. Koska se sattuu hirveästi muuten. Toikin sattuu vähän, ei mutta... Ei se. Niin nyt me voitais lämmitellä ekaksi, niin tota, jos sä saat kiinni tästä. Sitten mä otan tosta kiinni, sit mä roikun tästä ja ton mä työnnän sisäänpäin. Ja sit sä yrität pysyä siinä. Hyvä. Hirveen raskasta. Kuinka kauan sä oot harrastanut tätä lajia ja mikä on parasta tässä? Kohta 2 vuotta ja parasta tässä on se, että kun sä meet tohon tangolle, niin sä unohdat kaiken muun. Että jos vaikka on tulossa kokeita, niin sä et enää muista niitä, koska pitää niin paljon keskittyä siihen. Sen mä kyllä huomasin itsekin. Mulla olisi tänään ollut koulupäivä, mutta onneksi mä oon täällä tankotanssimassa. Ja sit voidaan yrittää silleen, että tota, istutaan ilmas. Ja niska suoraksi. Noin, ja sit polvet ylös. Hyvä. Ja sit voi kokeilla, että saisiko jalat tonne eteen. Tai tonne. Melkein. Oh. Ja sit me mennään ylös. Hyvä! Toi oli hyvä. Sattuu käsi. Onko sulla ikin käynyt mitään haavereita tai kaatunut tai joutunut mennyt luita poikki? No, ei mulla ole ikinä mennyt luita poikki, mutta oon tippunut niskat edellä alas tuolta pää alaspäin tangosta. Ja kyllä mustelmia tulee joka kerta, että kyllä se sattuu. Se kyllä huomaa, mulla on jalat varmaan palovammalla ihan huomenna ja mustelmilla. Ja kyllä kieltämättä sattuu. Se varmaan johtuu myös siitä, että mä tein kaiken ihan väärin. Hyvä. Hauskaa! Ja sit jos istutaan, niin sit voi kans kääntyä tässä. Jos sä istut näin, sä käännyt tonne päin. Hyvä. Oliks se? Oli. Yes. Jos mä menen tänne. Noin. Mulla on yksi jalka edessä ja toinen takana. Ja sit mulla on polvet yhdessä. Sit kun sulla on polvet kunnolla tolle, joo. Sit sä painat ne yhteen ja sit sä vielä painat ne taaksepäin. Niin sit sä pysyt siihen. No ja sit polvet yhteen ja taaksepäin. Oi, tää on oikeesti ihan sika hankalaa. Miks sä aloitit tankotanssia? Mä etin sellaista harrastusta, mitä mä voisin jatkaa. Ja mä testailin, mutta sit niinku mitään muu ei tuntunut sellaiselta oikeelta. Mutta tankotanssi oli sit heti tosi mun juttu ja sitten mä vaan jatkoin. Ja... Nyt on vasta vähän alkulämmittelyä takana ja mua siis sattuu ihan järkyttävästi nilkkoihin, sitten tänne, mua sattuu käsiin. Ja tää on, mua sattuu kirjallisesti kaikkialle, tää on ihan hirveän hankalaa. Ja niinku, mulla ei ole mitään ideaa, mitä tuleva pitää, mutta mä tiedän, että se on varmaan 100 kertaa hankalempaa. Nyt me sit aloitetaan kunnolla. Laitetaan tää jalka tänne, ja sit mä nojaan niinku alas tänne. Sit mä otan tosta kiinni noin. Ja nyt mä lähden niinku taaksepäin ja sit mä irrotan sen alajalan tonne. Noin. Oh. Hirveä hankalaa. Mä kokeilen toisella jalalla. Hyvä. Oli. Sit sun pitäis saada se toinen pelli sinne kanssa. Ei tuu mitään. Onks tää niinku helpoimpia liikkeitä vieläpä? Vai suoraan no, onkin hankalia? Tää on helppo. Oi. On, joo. Enkä siitä. Ja nyt mä teen silleen, että mä käännän niinku vatsaan tonne käden alle. Ja sit kun mä lähden liikkeelle, niin sit mä niinku laitan jalat vaan ylös alas, niin sit se näyttää, että mä kävelen ilman. Hirveä hankalaa. Hyvä! No niin!
Mitä olisi seuraavaksi tehdä semmonen pää alaspäin liike? Oot sä ihan varma? Oon. Oot. Meinaat sä niinku jotain tämmöstä? Olisiko se hyvä? Ehkä vähän helpompi. Tehdään se niinku alusta, ja katsotaan kuinka pitkälle sä pääset. Joo. Ja nyt sä menet ekaksi tänne. Koska jos sä tuut tälleen, niin sun kylkiluut menee rikki. Niin sun pitää olla oikeesti sen kaveri nytte. Ja sit sä mietit, että sun iso varvas pitää osua tohon. Niin, tonne. Oi. Ulkojalka ottaa vauhtia. Tänne? Joo. Jee, melkein. Joo, se menee. Laita kädet vähän alemmas, niin sulla ei ole niin pitkä matka ylös. Joo, hyvä! Hienosti. Tää on helppoa, niin kuin mä sanoin. Kuin hyvä mä oon tässä lajissa niin oikein, että onks mun ihan toivoton tapaus? Itse kyllä toivoton tapaus on, että aika hyvin sul meni toi aloittelijaksi. Mikä mun tempuista ei mennyt oikein? Kaikki oli sellaisia variaatioita niistä, jotka on jo epäonnistunut. Mikä on hienoin? Ne kävelyt tuolla ylhäällä, koska ne sitten sentään onnistu. Mitä sä halusit sanoa tyypeille, jotka haluaa aloittaa tango tanssi, mutta niiden mielestä tää on ehkä vähän liian fyysistä tai ei vaan uskalla? Jos susta tuntuu, että se on fyysistä, niin menee vaan omaa tahtiin, koska silloinhan sä pystyt just määrittelemään itse, minkä sun keholle on hyväksi. Ja tätä kyllä pystyy kaikki niin kuin harrastamaan, kun menee vaan omaa tahtiin. Nyt mä oon suunnitellut Aaronille loppunäytöksen ja koreografian ja mennään katsomaan, minkälainen se on. Ole hyvä. Kiitos, kun mä pääsin tutustumaan sun harrastukseen. Oli ihan superkivaa, vaikka tuli mustelmia ja palovammoja aika paljon. Jos sä kiinnostit tästä harrastuksesta, niin muista mennä kokeilemaan rohkeasti. Me nähdään tietenkin taas ensi videossa. Moi moi!